Hei vain! No nyt tiedät jo mitä on vaikuttavuus ja kuinka voit asettaa omalle yrityksellesi vaikuttavuustavoitteen. Seuraava askel on sitten tietenkin tämän tavoitteen toteutumisen seuraaminen. Aivan samalla tavalla kuin jos me esimerkiksi haluamme juosta 5 kilometriä. Meillä on tietty harjoitusohjelma ja seuraamme sen toteutumista. Niin tässäkin pätee samanlainen ajattelutapa. Eli meillä täytyy olla jonkinlainen tavoite ja sitten meillä täytyy olla tietyt mittarit, keinot, joiden avulla me voimme selvittää, olemmeko me matkalla nyt kohden tavoitetta vai kenties jonnekin aivan toiseen suuntaan. Mutta miten sitä vaikuttavuutta sitten mitataan? Mittanauhalla vai tällaisella desimitalla? Ei kummallakaan, sillä asia on hiukan monimutkaisempi. Seuraavaksi kuuletkin erilaisia lähestymistapoja vaikuttavuuden arviointiin ja voit pohtia, mitkä niistä sopisivat parhaiten juuri sinun yrityksesi tarpeisiin. Ennen kuin yrityksen toiminnan tai vaikuttavuuden arviointia ryhdytään tekemään, kannattaa uhrata hetki aikaa suunnittelemiseen ja menetelmän sekä mittareiden valintaan. On tärkeää tietää, mitä oikeasti halutaan arvioida tai mitata, mihin kysymyksiin halutaan saada vastauksia ja mihin tätä kerättyä tietoa käytetään. Erilaisia arviointimenetelmiä ja mahdollisia mittareita on suuri kirjo, kuten on yhteiskunnallisia yrityksiäkin. Ja samat menetelmät ja mittarit eivät sovellu kaikkiin yritysten tarpeisiin. Käytettävän mittarin tai mittareiden määritteleminen on erittäin tärkeää myös mahdollisten negatiivisten vaikutusten havaitsemiseksi. Jos toiminnalla saavutetaan yksi tavoite muiden tavoitteiden kustannuksella, käytännössä ratkaistava ongelma vain vaihtaa paikkaa. Sen vuoksi voi kokonaistilanteen näkemiseksi olla hyvä käyttää sekä laadullisia että määrällisiä menetelmiä ja mittareita. Monien yhteiskunnallisten yritysten toimintaa on mahdollista tarkastella sekä laadullisesti, esimerkiksi vaikutuksina toiminnan kohteelle, että määrällisesti yrityksen taloudellisten tunnuslukujen kautta. Arvioinnista syntyy aina myös kustannuksia. Itse tehty arviointi vaatii aikaa ja ostopalveluna tehtävä maksaa. Kustannuksiin toki vaikuttaa myös halutun tiedon tarkkuus ja luotettavuus. Riittääkö yritykselle tieto siitä, että toiminta on menossa oikeaan suuntaan, vai pitäisikö tuloksia myös pystyä tarkasti raportoimaan esimerkiksi omistajille tai viranomaisille? Yrityksen kannattaakin koota vain oikeasti hyödynnettävissä olevaa tietoa ja välttää sellaisen tiedon kokoamista, jota olisi muuten vain kiva tietää. Usein on kustannustehokasta, jos tiedonkeruu pystytään edes joltakin osin automatisoimaan osaksi yrityksen päivittäistä toimintaa. Ja samalla varmistetaan se, että tietoa tulee systemaattisesti kerättyä. Yritystä ei yleensä ole ilman asiakkaita, joten asiakastiedon kerääminen on tärkeää ja siihen voidaan käyttää tarpeen mukaan monenlaisia ja myös aika yksinkertaisia menetelmiä. Eri menetelmillä on omat hyvät ja huonot puolensa. Asiakkaiden haastatteleminen mahdollistaa syvällisen ja yksityiskohtaisen tiedon hankkimisen, ja se voi tuoda myös aivan uusia näkökulmia. Toisaalta haastattelujen tekeminen ja vastausten analysointi voivat viedä aikaa. Haastatteluihin verrattuna kysely, ja erityisesti sähköinen kysely, on nopea ja tehokas tapa kerätä tietoa. Vastaukset tallentuvat suoraan sähköiseen muotoon, mikä helpottaa niiden analysointia ja vähentää inhimillisten virheiden mahdollisuutta. Mahdollisuus vastata anonyymisti saattaa myös kannustaa antamaan avointa ja rehellistä palautetta. Toisaalta, jos kyselyihin vastaaminen ei ole pakollista, jää vastausten määrä tänä päivänä helposti vähäiseksi, eikä kyselyjen kautta saatu kuva ole sen vuoksi aina luotettava. Jos yrityksellä on käytettävissään hieman IT-osaamista, voidaan asiakastiedon keräys automatisoida ja toteuttaa useilla eri menetelmillä ja työkaluilla. Sosiaalisen median hallintatyökaluilla voidaan seurata ja analysoida toimintaa somessa ja kerätä sieltä tietoa asiakkaiden mielipiteistä ja käyttäytymistä. Sähköpostimarkkinointiohjelmistot voivat kampanjoiden ja uutiskirjeiden yhteydessä kerätä ja tallentaa asiakastietoa automaattisesti. Ja vaikka yritys ei tekisikään verkkokauppaa, voi se kuitenkin hyödyntää verkkosivuanalytiikkatyökaluja. Niiden avulla voidaan seurata yrityksen verkkosivujen kävijöitä ja kerätä tietoja heidän käyttäytymisestään
kuten sivujen katselusta ja klikkauksista. Tietoa voidaan siis kerätä hyvin moni eri tavoin. Yritykselle hyödyllistä informaatiota siitä kuitenkin tulee vasta sitten, kun tuloksia tarkastellaan ja analysoidaan oikeassa asiayhteydessä. Muuten on vaarana tehdä vääriä johtopäätöksiä ja niiden perusteella myös vääriä ratkaisuja. Vaikuttavuuden arvioinnissa on kysymys siitä, miten yritys onnistuu sen yhteiskunnallisessa päämäärässä, missä määrin yritys saa aikaan positiivisen muutoksen ihmisen elämäntilanteessa tai ympäristön tilassa. Yhteiskunnalliselle yritykselle vaikuttavuuden arviointi ja raportointi on keskeinen osa sen toimintaa ja erottaa yrityksen myös muista yrityksistä markkinoilla. Luotettava tieto vaikuttavuudesta ja sen hyödyntäminen markkinoinnissa voi olla yritykselle merkittävä kilpailuetu. Vaikuttavuuden arvioinnissa ollaan kiinnostuneita kysymyksistä, kuten onko tavoitteena ollut positiivinen muutos saatu aikaan, kuinka laajaa ja syvää muutosta on saatu aikaan, esimerkiksi montaa henkilöä se on koskettanut. Missä määrin muutos on saatu aikaan meidän toimintamme seurauksena? Kenen kohdalla on onnistuttu, kenen kohdalla ei? Onko syntynyt jotain haittoja tai onko ongelma siirtynyt jonnekin muualle? Millaisia taloudellisia vaikutuksia muutoksella on ollut ja onko toiminta ollut siihen investoitujen eurojen arvoista? Kun tavoitteena on pysyvän positiivisen muutoksen aikaansaaminen, lähdetään aina liikkeelle vaikuttavuusketjun määrittelystä, jossa määritellään, mitä toimintaa tehdään, millä resursseilla sekä mitä muutoksia ihmisten elämässä ja käyttäytymisessä tai ympäristön tilassa on tarkoitus lyhyellä aikavälillä saada aikaan, ja mitä tästä seuraa pitkällä aikavälillä ja laajemmassa mittakaavassa. Tämän jälkeen vaikuttavuusketjuun liitetään sopivat mittarit tai tiedonkeruun tavat. Prosessimittarit kuvaavat toimintaa ja siihen käytettyjä resursseja, joilla todennetaan toiminnan toteutumista ja voidaan tarvittaessa laskea, kuinka paljon muutoksen aikaansaaminen on maksanut. Tulosmittarit kuvaavat tavoiteltua muutosta ihmisten elämässä tai ympäristön tilassa lyhyellä tai keskipitkällä aikavälillä. Näitä muutoksia yritys pystyy yleensä vielä itse mittaamaan. Vaikuttavuusmittarit kuvaavat vaikuttavuusketjun viimeistä osaa, eli muutosta pitkällä aikavälillä toiminnasta riippuen. Kyse voi olla esimerkiksi ennusteista, kuinka paljon säästöjä syntyy 10 vuoden aikana, tai laskennallisesta mallista, kuinka paljon ruokahävikin vähentäminen vähentää hiilidioksidipäästöjä. Näihin laskelmiin liittyy tyypillisesti kuitenkin paljon epävarmuutta. No meidän vaikuttavuuskyselyt on lyhyitä, eli meidän helppo vastatakin varmaan lyhyesti. Kyllä. Kaikki lähtee meillä siitä vanhuksesta. Että se on ollut ihan alusta alkaen tosi tärkeää, että me mitataan sitä, että mitä me saadaan heille aikaiseksi. Koska sitä ne haluaa ne muutkin vaikuttavuuskehän ympärillä olevat tahot sitten tietää, että miten se toimintakyky ja mielialaan vaikuttaminen oikeasti toimii. Ja tietysti me mitataan myöskin meidän seuralaisten vaikuttavuutta, että miten heidän elämään pystytään vaikuttamaan tämän merkityksellisen työn kautta. Kyllä, miten heillä lisääntyy liikunnan määrä ja tyytyväisyys ja toimintakyky paranee ja tulee tehtyä arjessa heillekin merkityksellisiä asioita. Sitten meillä on kunnat yhtenä tärkeänä. Kunnat myös haluaa, että sitä mitataan sitä vaikuttavuutta, että mitä saadaan aikaan tällaisella ennaltaehkäisevällä palvelulla, että miten siellä se mieliala ja ulkoilun määrä, toimintakyky, tasapaino, ne on semmoisia mittareita, mitkä on tuolla kuntapuolella tosi tärkeitä. Mutta ehkä voisi kiteyttää vielä, että ne on tosi lyhyitä ne meidän kyselyt ja muut, että meillä on tarkoitus aina löytää sieltä se just oleellinen, ei tehdä pitkiä kyselyitä. Vaikuttavuuden arviointi lähti niin, ettei me edes tiedetä, että me mitataan niinkään vaikuttavuutta. Että tämä palvelu on perustettu mun pappani merkeissä. Hänelle mä etsin seuraajaa tällaista palvelua. Ja halusin nimenomaan vaikuttaa hänellä toimintakykyyn ja mielialaan. Et huomasin, kun ne meni alaspäin, mitä kaikkea negatiivista kierrettä se toi tullessaan. Ja mietin, että jos tämmöinen seurana uskalletaan perustaa, niin sehän tarkoittaa sitä, että meidän pitää saada niille suomalaisille vanhuksille parempi mieliala, parempi toimintakyky.
ja lähdettiin tosiaan sitten mittaroimaan näitä asioita. Seuraavana siinä tuli ne eläkeikäiset seuralaiset, miten se vaikutti heidän siihen arkeen, ja yhtäkkiä meihin otettiinkin yhteyttä eri vaikuttavuustahojen merkeissä, että te olette tosi vaikuttava yritys, että miten te tämän teette, ja voidaanko miettiä näitä asioita lisää. Ja sitten meille selvisi, että me ollaan vaikuttava yritys, mutta me tehtiin hyvin maalaisjärkisesti ja sydämellä nimenomaan sitä loppukäyttäjää ajatellen. Kun halutaan mitata muutosta, pitää tietää, mikä on ollut tilanne ennen toiminnan alkamista ja toiminnan jälkeen. Vaikuttavuuden arviointi on yksinkertaisimmillaan vaikuttavuusketjun toteutumisen arviointia, jossa ensimmäinen askel on olemassa olevaan tutkittuun tietoon tutustuminen ja sen pohjalta vaikuttavuusketjun logiikan hahmottaminen ja arviointi. Tukeeko olemassa oleva tutkimus toiminnan odotettuja positiivisia vaikutuksia? Tämän jälkeen tietoa voidaan kerätä asiakaspalautteella, sidosryhmähaastatteluin, erilaisilla kyselyillä ja testeillä. Kun tiedon luotettavuutta kasvatetaan, kannattaa yhteistyötä tehdä esimerkiksi yliopiston tai muun ulkopuolisen tutkimuslaitoksen kanssa. Vaikuttavuuden arviointi ja tuloksellisuuden seuranta eivät ole kertaluonteisia asioita, vaan jatkuvaa toimintaa. Systemaattinen tiedon kerääminen ja arviointi ovat tärkeä osa vaikuttavuuden kehittämistä. Yrityksen kannattaa myös miettiä, onnistuisiko tiedonkeruu osana yrityksen normaaleja prosesseja ja miten digitalisaatio voisi tässä auttaa. Osallistavan arviointimenetelmän keskiössä on aina ilmiö tai yhteiskunnallinen ongelma, vaikkapa esimerkiksi nuorten mielenterveyden tukeminen työelämässä, minkä ratkaisemiseksi yhteiskunnallinen yritys työskentelee. Osallistavan arviointimenetelmän avulla voidaan sekä arvioida toiminnan vaikutuksia ja vaikuttavuutta, että kehittää ja ohjata yhteiskunnallisen yrityksen toimintaa arviointitiedon avulla. Yhteiskunnallisten yritysten toiminnan tavoitteena onkin vaikuttava toiminta, jonka avulla etsitään ratkaisuja yhteiskunnan kompleksisiin haasteisiin. Osallistava ilmiölähtöinen arviointi voi auttaa yhteiskunnallista yritystä saamaan laaja-alaista tietoa toiminnan vaikutuksista ja vaikuttavuudesta. Yksi esimerkki osallistavasta ilmiölähtöisestä arviointimenetelmästä on Participatory Systems Mapping, eli lyhyesti PSM-menetelmä. Se on erityisen hyödyllinen silloin, kun tarvitaan vaikuttavuustietoa laajasta yhteiskunnallisesta ilmiöstä sekä siitä, miten yrityksen koko toiminnalla voidaan vastata ilmiöön sen sijaan, että tarkasteltaisiin yksittäisen toimenpiteen vaikuttavuutta. Osallistavan ilmiölähtöisen arviointimenetelmän etuna onkin se, että sen avulla voidaan paljastaa sellaisia toiminnan yli ja ohi meneviä vaikutuksia, jotka vaikuttavuusketjun tarkastelussa jäisivät huomaamatta. Osallistavan ilmiölähtöisen arviointimenetelmän avulla yhteiskunnallisen yrityksen toiminnan numeerisia vaikutuksia ei pysty samalla tavalla todentamaan. Sen sijaan jatkuvaluontoisella ja eri näkökulmat huomioivalla osallistavalla arvioinnilla voidaan havaita ja tehdä näkyväksi toiminnan odottamattomiakin vaikutuksia. Sen jälkeen toimintaa voidaan kehittää arviointitiedon pohjalta. Arviointimenetelmä vaikuttaa siihen, millaista tietoa kerätään ja miten sitä kerätään. Perinteisemmillä vaikuttavuuden arvioinnin menetelmillä, kuten palautekyselyillä ja vaikuttavuusketjuanalyyseillä, saadaan yksilöityä tietoa esimerkiksi tehdyistä toimenpiteistä ja niiden vaikutuksista. Osallistava arviointimenetelmä sen sijaan noudattaa yhteiskehittämisen periaatteita ja huomioi erityisesti palvelujen käyttäjien ja toiminnan kohderyhmien tarpeet. Nämä ovat keskeisiä tekijöitä yhteiskunnallisen yrityksen toiminnan vaikutusten ja vaikuttavuuden arvioinnin kannalta. Käytännössä osallistava ilmiölähtöinen arviointi etenee niin, että arviointia varten kerätään yhdessä keskeisten sidosryhmien kanssa, esimerkiksi työpajoissa keskustellen. Tiedonkeruu ja arviointi jatkuvat koko projektin tai toiminnan ajan. Osallistaen ja keskustellen kerättyä aineistoa voidaan tarkastella esimerkiksi ilmaisten menetelmän mukaisten työkalujen avulla.
Osallistava ilmiölähtöinen arviointitieto auttaa yhteiskunnallista yritystä ymmärtämään toiminnan vaikuttavuutta ja sen kehittämistarpeita. Osallistavalla arvioinnilla pääsee siis käsiksi siihen, millaisia odotuksia eri sidosryhmillä on yhteiskunnallista yritystä kohtaan, sekä mitä eri sidosryhmät ajattelevat tarkasteltavasta ilmiöstä, omasta osallisuudestaan yhteiskunnallisten ongelmien ratkaisuun, yhteiskunnallisen yrityksen toiminnasta ja sen toimintaedellytyksistä. Tällaista arviointitietoa voidaan hyödyntää toiminnan suunnittelussa, kehittämisessä ja toteuttamisessa. Menetelmää hyödyntämällä voidaan paljastaa esimerkiksi kaupungin viranhaltijoiden näkemyksiä siitä, miten yhteiskunnallisen yrityksen toiminta liittyy heidän toimintaansa ja millä tavoin kaupunki osallistuu yhteiskunnallisen yrityksen toiminnan mahdollistamiseen, esimerkiksi rahoituksen ja asiakasohjauksen avulla. Osallistavassa arviointiprosessissa huomioidaan parhaimmillaan toiminnan kaikissa vaiheissa kaikkien keskeisten sidosryhmien näkökulmat. Tämän avulla kasvanut ymmärrys auttaa suuntaamaan yhteiskunnallisen yrityksen toimintaa niin, että saadaan paremmin tavoitettua, odotettuja ja toivottuja vaikutuksia eri sidosryhmien näkökulmasta. Lisäksi osallistavan ilmiölähtöisen arviointimenetelmän tunteminen voi tuoda kilpailuetua yhteiskunnallisille yrityksille, esimerkiksi rahoitusta haettaessa. Yhteiskunnalliset yritykset ovat pitkään olleet erikoisessa asemassa rahoituksen näkökulmasta. Ne ovat olleet liian kaupallisia useimmille apurahoja myöntäville tahoille ja toisaalta liian yleishyödyllisiä perinteisen yritysrahoituksen näkökulmasta. Pääomasijoittaminen eli osakkeiden ostaminen yrityksestä, jolla on rajoitettu voitonjako, ei myöskään perinteisen sijoitusajattelun mukaisesti ole ollut mielenkiintoista. Lisäksi yhteiskunnallisten yritysten toimialat ja toimintamallit ovat harvoin nopeasti skaalattavia tai skaalautuvia, mikä osaltaan on vähentänyt riskinottokykyisen startup-rahoituksen mielenkiintoa niihin. Onneksi ajat on kuitenkin muuttumassa. Vastuullisuuden teemat alkavat niin elinkeinoelämässä laajasti kuin erityisesti rahoitusmarkkinoilla vallata alaa. Tämä on avannut tilaa mennä vielä pidemmälle ja luonut edellytyksiä vaikuttavuussijoittamiselle. Vaikuttavuussijoittaminen eroaa vastuullisesta sijoittamisesta siinä, että sijoituksella haetaan tarkoituksellisesti taloudellisen tuoton lisäksi yhteiskunnallista tai ekologista hyötyä, aivan kuten yhteiskunnallisessa yritystoiminnassakin. Tällä hetkellä on aika lupaavia merkkejä siitä, että isot institutionaaliset sijoittajat ja jotkut säätiöt ovat kohdentamassa osaa sijoitusvarallisuudestaan missiolähtöiseen Impact First-periaatteella tehtävään sijoitustoimintaan. Tällainen kehityskulku lupaa varsin hyvää yhteiskunnalliselle yritystoiminnalle. Mihin vaikuttavuussijoittaja sitten kiinnittää huomiota arvioidessaan yhteiskunnallisen yritystoiminnan rahoittamista? Useimmiten aivan ensimmäinen mielenkiinnon kohde on vaikuttavuus. Millaista yhteiskunnallista vaikuttavuutta yritys saa aikaan nyt tai tulevaisuudessa? Miten se vaikuttavuus todennetaan, miten se viestitään ja näytetään? Mihin tietoon, tutkimukseen tai innovaatioon vaikuttavuus perustuu? Miten pysyvistä muutoksista on kyse? Miten minun sijoitukseni edistää tätä vaikuttavuutta? Ja niin edelleen. Voikin oikeastaan ajatella, että yhteiskunnallinen yritys tuottaa sijoittajalle kokonaishyötyä, joka muodostuu toisaalta siitä vaikuttavuudesta ja toisaalta taloudellisesta tuloksesta, joka onkin se toinen tärkeä tarkastelukulma. Siinä missä perinteinen yritysrahoitus on kiinnostunut nyt ehkä ensisijaisesti toiminnan tuottavuudesta, on yhteiskunnallisen yrittäjän taloudellinen linssi enemmän kiinnostunut kestävyydestä. Eli siitä, että onko se toiminta kannattavaa pitkällä aikavälillä, ei niinkään siitä, miten paljon niitä voittoja nyt tai heti huomenna tuotetaan. Tällaisen sijoittajan näkökulmasta loistava sijoitus yhteiskunnalliseen yritykseen voi hyvin olla esimerkiksi sellainen, joka tuottaa muutaman prosentin vuosituoton, mutta jonka myötä on saatu mitattavasti tuotettua merkittävästi uutta pysyvää hyvinvointia jollekin kohderyhmälle. Tällainen sijoittaja suhteuttaa myös sen oman riskinsä siihen kokonaishyötyyn, ei pelkästään siihen taloudelliseen tuottoon. Esimerkiksi yhteiskunnallisten innovaatioiden kehittämisrahoitukseen sisältyy samat riskit kuin mihin tahansa muuhun innovaatiokehittämiseen. Suora taloudellinen potentiaali ei kuitenkaan yleensä ole ihan yhtä korkea, ainakaan sille sijoittajalle. Luonnollisesti vaikuttavuussijoittajallekin on luotava näkymä siitä, miten hänen sijoituksensa palautuu ja millä aikajänteellä. Toisin sanoen kysymykset siitä, että mikä teidän liiketoimintamalli on, kenelle te tuotatte sitä taloudellista lisäarvoa ja miten se voidaan osoittaa, miten se toiminta kasvaa talouden näkökulmasta, mikä on markkinapotentiaali.
Monesti yhteiskunnallisen yritystoiminnan hyödyt ovat mallinnettavissa kustannusvaikuttavuuden näkökulmasta. Puhutaan Social Return of Investmentista, SROIsta. Millaisia yhteiskunnallisia kustannuksia voidaan säästää hyödyntämällä tämän yhteiskunnallisen yrityksen palveluja, tai millaisia tuloja yhteiskunta voi saada sen yrityksen palvelujen käyttämisestä tai siitä, mitä se yritys tekee ja ne positiiviset vaikutukset, mitä se tuottaa. Mille toimijalle nämä taloudelliset hyödyt syntyvät ja millä aikajänteellä? Tällä SROI-mallinnuksella voidaankin usein löytää aivan uusi kulma siihen yrityksen tuottamien palveluiden hinnoitteluun, liiketoiminnalliseen potentiaaliin ja loppujen lopuksi siihen, että kuka on valmis maksamaan niistä palveluista. Yhteiskunnalliset yritykset tuottavat monenlaista hyötyä asiakkailleen, muille sidosryhmille ja koko yhteiskunnalle. Tätä hyötyä voidaan mitata ja sen arvo voidaan osoittaa rahamääräisenä esimerkiksi SROI-arviointimenetelmän avulla. Käytännössä tämä tarkoittaa, että esimerkiksi sosiaalipalveluja tuottava yhteiskunnallinen yritys tuo hyötyä asiakkaalleen ja lisäksi asiakkaan läheiselle, koska se yrityksen palvelu voi vähentää sen läheisen huolta siitä rakkaasta ihmisestä, kun tämä asiakas saa tukea siihen sosiaaliseen haasteeseen. Voi myös ajatella, että yhteiskunnallisen yrityksen tuottama voitto lisää yhteiskunnan hyvinvointia, koska voitto käytetään heikommassa asemassa olevien tukemiseen ja yrityksen palveluiden kehittämiseen. No entä sitten, miten yhteiskunnalliset yritykset voivat osoittaa asiakkailleen, sidosryhmilleen ja yhteiskunnalle toimintansa hyödyt ja vielä rahassa mitattuna? SROI-arviointimenetelmä on kehitetty juuri tähän tarkoitukseen. Sen avulla voidaan mitata ja osoittaa toiminnan hyötyjä ja muuttaa hyödyt euroiksi. SROI tulee sanoista Social Return on Investment, ja se on laajasti tunnettu ja tunnustettu sosiaalisia näkökohtia painottava arviointimenetelmä. Sä löydät siitä lisätietoa itse opiskelumateriaalista. SROIn avulla voidaan arvioida euromääräistettyjä hyötyjä suhteessa euromääräistettyihin panoksiin. Eli lyhyesti, kun laitat 1 euron yrityksen toimintaan, se tuottaakin 3 euron arvosta hyötyä yhteiskunnalle. Kun saatua hyötyä ilmaisee selkeä luku, eli tässä tapauksessa rahamäärä, sen avulla voi helposti viestiä toiminnan hyödyistä ja vaikutuksista. Ja tieto on myös helposti ja nopeasti ymmärrettävissä. Lisäksi toimintaan sijoitettujen eurojen tuottamia hyvinvointivaikutuksia arvioidaan eri näkökulmista SROI-arvioinnissa. Mitä asiakas hyötyy palvelusta? Entä asiakkaan läheiset, työntekijät tai mahdollinen vapaaehtoistyöntekijä? Menetelmää voidaan soveltaa riippumatta siitä, liittyykö yhteiskunnalle syntyneet hyödyt ilmastoon, terveyteen tai vaikkapa kulttuuriin. SROI-arvioinnin tekeminen auttaa yhteiskunnallisia yrityksiä myös kehittämään omaa toimintaansa ja sen vaikutuksia. Arvioinnin avulla organisaatio saa tietoa siitä, että mitkä toiminnat yrityksessä tuottavat eniten hyötyä ja mitkä vähemmän suhteessa tehtyihin panostuksiin. Tiedon avulla toimintaa voidaan kehittää systemaattisesti ja SROI-arvioinnin tekemistä kuvataankin usein oppimisprosessiksi. Tehdyt SROI-arvioinnit voi toimia malleina siitä, miten toiminnassa hyötyjä on mitattu muissa organisaatioissa, ja vaikka niitä nyt ei suoraan voi soveltaa omaan käyttöön, niin ne kuitenkin havainnollistaa sitä, että miten menetelmää on hyödynnetty. Ja näihin aikaisemmin tehtyihin SROI-arviointeihin voit tutustua siinä itse opiskelumateriaalissa. Invalidiliitto on 86-vuotias järjestö, joka edistää fyysisesti vammaisten ja toimintaesteisten henkilöiden osallisuutta yhteiskunnassa, eli liikkua ja elää täysipainoista elämää. Tavoitteenamme on esteetön ja yhdenvertainen Suomi. Tätä edistämistä tehdään monen eri tavoin. Muun muassa teemme erilaisia kehittämishankkeita, joissa olemme käyttäneet SROI-menetelmää. Mitä vaikuttavuus tarkoittaa meidän toiminnassamme, Anne? No, järjestöt ovat aina raportoineet
saamansa rahoituksen käytöstä. Viime aikoina raportointi on muuttunut enemmän tulosten raportoimisesta vaikutusten raportointiin. Kuitenkin vaikutukset ja vaikuttavuus menevät usein suloisesti sekaisin. Itse näen vaikuttavuuden sellaisena, että seurataan pidemmällä aikavälillä. Tätä ei useinkaan hankkeiden rahoittamisessa ole huomioitu, joten raportoidaan tuloksia ja vaikutuksia. Vaikuttavuus tulee kuitenkin usein näkymään vasta useiden vuosien jälkeen. Nyt meillä on Invalidissa meneillään ESR Plus-hanke nimeltään Me osataan omilla taidoilla työelämään. Siinä edistetään vammaisten, pitkäaikaissairaiden ja erityistä tukea tarvitsevien henkilöiden mahdollisuuksia keikkatyöhön ja yrittäjyyteen. Haluttiin siinä lähteä tarkastelemaan tätä vaikuttavuutta hiukan eri näkökulmasta hyödyntämällä SROI-menetelmää. Siinä kiinnosti se, että sen avulla voi rahamääräistää vaikutuksia, eli selvittää, kuinka paljon julkista rahaa esimerkiksi säästyy hankkeemme toiminnan avulla. Näin aikoina, kun taloudelliset seikat tuntuvat painavan päätöksenteossa paljon, tuntuu tärkeältä pystyä osoittamaan myös numeroin sitä työtä, mitä meillä järjestöissä tehdään. Nyt ollaan toki vielä alkutaipaleella SROI-menetelmän käytössä. Tämä vuosi vielä kerätään dataa ja analyysin vuoroon vasta vuonna 2025. Ollaan kuitenkin mietitty hankkeen vaikutusprosessia ja ketjuja eri sidosryhmien näkökulmasta sekä pohdittu sopivia indikaattoreita. Teillä, Tuija, oli jo aikaisemmin SROI-menetelmästä kokemusta. Mitä nostaisit sieltä esiin? Joo, meillä oli 4 vuotta sitten STEAN hanke tukea ja tuleterveyttä apuvälineen käyttäjille. Siinä toimintamalleja haluttiin viedä hyvinvointialueiden käyttöön ja siksi hankkeessa haluttiin hyödyntää SROI-menetelmää, jotta sen toiminnan kustannusvaikuttavuus pystyttiin perustelemaan. Rahoittaja oli myös myötämielinen sen SROIn käyttöönotolle. Ja sitten me lähdettiin liikkeelle ihan siitä, että koottiin hankkeen erilaisia vaikutuksia taulukkoon ja lähdettiin miettimään niiden neuroistamista yhdessä. Meidät yllätti itse asiassa moni asia siinä kustannusvaikuttavuudessa. Esimerkiksi se, että tässä vaiheessa tarvittiin suuri määrä tutkimustietoa ja aikaisemmin tehtyjen arviointien tuloksia, jotta tämä euroistaminen onnistui. Meillä oli tässä kumppanina kuntoutussäätiö. Ja ehdottomasti voimme suositella asiantuntijan mukaan ottamista tähän vaikuttavuuden arvioinnin prosessiin. Ilman kumppania me oltaisiin menty monessa kohtaa ihan vikaan. Oli esimerkiksi vaikea osoittaa vaikutusketjuja, vaikka rahoitushakemus oli hyvin laadittu sen vaikutusprosessin ja mittareidenkin osalta. Pienen yrityksen voi olla kuitenkin vaikea laittaa työaikaa laajahkon SROI-arvioinnin toteuttamiseen, ja se on hyvin ymmärrettävää, mutta onneksi hyötyjen arviointia rahamääräisenä voi tehdä pienemmälläkin työpanoksella. Pieni yritys voisikin esimerkiksi mitata toiminnan arvoa rahamääräisenä kysymällä vaikkapa asiakaspalautteen yhteydessä asiakkaalta, että paljonko sinulle pitäisi maksaa, että olisit valmis luopumaan palvelustamme saamastasi hyödystä? Kysymys voi olla asiakkaalle yllättävä, ja sen vuoksi kysymystä ennen on hyvä kertoa, että tätä tietoa hyödynnetään arvottamaan sitä asiakkaan kokemaa hyötyä, ja sillä ei ole esimerkiksi vaikutusta palvelun hintaan. Toiminnan taloudellisten vaikutusten arvioimiseen on myös saatavilla monen tasoista tukea, ja niistäkin löytyy lisätietoa sieltä itse opiskelumateriaalista.